Se ei se riittänyt, niin mä kävin sitten ajamassa vielä linja-autoa aamuisin ja iltaisin ja viikonloppuisin. Ja jos ei siinä ollut tarpeeksi, kun koulu oli kesälomalla, niin mä kävin sitten provinssirokissa muun muassa järkkärinä, että täytyyhän sitä ihmisen jotain paeta koko ajan. Mutta ei se rinta tai sen puuttuminen ole mikään avainkysymys kuitenkaan ihmisten välisissä suhteissa. Että vaikka on se kieltämättä se sairastuminen ja rinnan puuttuminen, niin onhan se vaikuttanut elämään ja seksielämään. Ei sitä voi kiistää. Ja ne sytostaattihoitojen säryt ja kolotukset ja tukanlähtö ja muuta. Mä en meinannut tottua siihen kaljuuteen niin kuin oikeastaan missään vaiheessa. Ensimmäiset viikot mä aina katsoin, että kun Minna tuli makkariin, että hei, sullahan ei ole tukkaa ollenkaan. Että sähän oot kalju. Vaikka sitä oli jatkunut jo viikkokausia, mutta se ei vaan mennyt niin kuin kaaliin. Juoksemista mä en ole koskaan harrastanut, enkä oikeasti edes ymmärtänyt ihmisiä, jotka juoksee, mutta ehkä se ei sitten loppujen lopuksi ihan niin älytöntä ole. Et se, ehkä kun ihmisille tarpeeksi kauan kerrotaan jotain asiaa, niin sitä alkaa pitää totena. Että se olisi hyväksi ja että se on mukavaa. Saa nähdä nyt. Mä niin ajattelin, että mä rupean nyt, kun tästä tuli 2 kuukautta täyteen, että juoksee ihan niin kuin hissuksia tommosia pikkulenkkejä. Nautiskelen, kun mä oon juossut tuolla jo vähän. Niin se on kyllä autuasta mennä, että sinne niin kuin se on hienoa. Nauti. Tilanne saattaa olla myöskin vakava. Jos se on, rintasyöpä on levinnyt näihin imusolmukkeisiin, niin sitä on aika vähän ja yleensä rintasyöpää pystyy niin kuin levinneenäkin hoitamaan hyvin, mutta silloin tämä sädehoito ei tule kyseeseen tässä vaiheessa. Mutta niin kuin sanottu, se voi olla se voi olla viatonta, tämä voi olla väärä hälytys, mutta siinä on myöskin varauduttava siihen, että se voi olla vakava löydös. Se oli hirveä pettymys. Siis enemmän suurempi pettymys tai niin kuin, että se syövän diagnoosi ei ollut ollenkaan niin paha kuin se jotenkin, kun mä sen jollain tavalla niin kuin tiesin, niin kuin mä sanoin, niin mä tiesin se. Mutta se, että sitten, että
että se oli levinnyt vielä niihin mun solmukkeisiin. Niin se oli kyllä, tässä on kyllä ihan niin kuin käyty taas niin kuin ihan laittaa palikat uuteen järjestykseen, ruvettu niin kuin taistelemaan taas ihan uudella vaihteella. Että ensimmäisen kerran mä olin niin näin, että täytyy sanoa myöntää, että mä pelkään sitä. Mä oon niin monta kertaa nyt kuullut, että ikävä kyllä heti sen ensimmäisen leikkauksen jälkeen. Tai niin kuin ikävä kyllä, että sulla on syöpä ja ikävä kyllä, että se ei riittänyt käyttää ensimmäinen leikkaus. Vaikka jollain tavalla mä oon sen tiennyt, niin se ikävä kyllä. Musta tuntuu, että nyt se saisi loppua tämä ikävä kyllä. Ja sitten ikävä kyllä, että tämä syöpä on levinnyt ja kaikkea muuta. Niin. Nyt Minna ei sairasta enää rintasyöpää, vaan levinnyttä rintasyöpää, josta ei todennäköisesti parane ikinä, mutta se pystytään pitämään hyvin aisoissa erilaisilla hoidoilla. Ja ihmisen olisi ihan syytä niin aina pysähtyä miettimään, että onko kaikki niin toiminta tarpeellista, että mitä täällä niin puuhaillaan. Että kyllä tämä on niin elämänasennetta, mutta jos tässä on ollut kärsimystä ja kipua, niin kyllä tämä on kyllä myös paljon antanutkin. Että kyllä tämä on niin avannut niin ihan uuden maailman. Ei ole semmoista niin kuin, jotenkin, ei tarvitse pelkää niin kuin tätä elämää sinänsä, että niin pelkäisi jotain, niin mun mielestä elämä niin kantaa sinänsä. Eikä se, en tiedä, sitä kuolemakin ehkä enemmänkin pelkäänkö sitä niin kuin itseni puolesta, vaan ehkä lähimpien puolesta. Ja niin musta tuntuu, että tämä syöpä on enemmän niin omaisten sairaus. Että se menettämisen mahdollisuus tuntuu olevan liiankin paljon läsnä koko ajan. Ja sen takia oikeastaan pyritään nauttimaan siitä ajasta, mitä on, eli joka päivästä. Joka päivä on paras päivä. Timo on hyvä mies. Niin mä sanoin Timolle heti, kun tää tuli tää diagnoosi. Mua piti ryhtyä marttyyriksi. Mä olin heti, että Timo, että ei sun tarvii, jos susta tuntuu kauhean pahalta, niin kun emme nyt tuolla naimisissakin, kun me vaan tälleen niin kuin seukkaillaan, niin että ei sun tarvitse tätä niinku, että kyllä sä voit lähteä, että en mä tähän niinku romahda, jos sä lähet ja niinku, että niin sit se oli katsomaan, että oot sä ihan pimeä, meinasin, että mä oon ja hienosti niin teen. Mut ikävä, kyllä on kuullut paljon, niinku, että on miehiä ja myös varmaan naisia, kun tämmöinen suuri niin kuin kriisi ja vakava sairaus tulee, niin sit siinä niin kuin mielellään niin kuin ei halus myöntää sitä omaa niin kuin rajallisuutta, niin lähtee niin kuin kävelemään. Mä ajattelin, että mä nyt sanotan tässä niin kuin kärkeä, että tämmöinen mahdollisuus on, että en mä tässä niinku kauheasti
sanoisin kyllä, että tulee sydänverta vuotta. Että olisi aika kauhean, jos olisi lähtenyt. Mutta. Me mentiin naimisiin ja me mennään vielä vanhainkotiinkin yhdessä. Ensi kesäkuussa Tukholman maratoni, kyllä se niinku olisi niinku tavoitteena syövän kanssa tai ilman. Timo näytti niin rakastuneena hääkuvassa, niin se johtui siitä, että mä oon niin hyvä näyttelijä. Moi,